Tässä bändissä on ollut soittajia, niitäkin, joita ei niin kuin tänään lavalla nähty. Ja, yhden heistä kanssa niin mulla oli aika iso kivi sydämessä pitkään. Ja alussa jouduttiin tekemään ja minä siihen niin kuin pääsyyllinen olin. Murtamaan yhden ihmisen unelma, just kun se toteutui, niin ottamaan se häneltä pois. Se oli silloin jälkeenpäin, voin nyt sanoa, että oli pakko tehdä. Ehkä vaikeinta, mitä on ikinä elämässäni joutunut tekemään. Ja samalla hyväksyin sen tosiasian, että me ei koskaan enää elämässä katsottaisi toisiamme silmiin. Ainakaan hyvällä. Mutta maailma on ihmeellinen paikka. Anteeksi anto ja anteeksi saaminen on ehkä sitten vielä niin kuin enemmän kuin mikään. Ja en uskaltanut unelmoida siitä koskaan. Ja sitten joskus niitä ihmeitä tapahtuu. Mä oon odottanut tätä hetkeä siitä lähtien, kun tämä kiertue julkaistiin ja me yhdessä tultiin siihen lopputulokseen, että meidän on pakko perkele soittaa kimpassa tällä viimeisellä keikalla ja viimeisellä rundilla. Tämä on hienoa, että täällä soitetaan. Vielä isompi asia on se, että sä oot meidän ja mun ystävä tänään, mikä on ihan uskomatonta. Janne Kärkkäinen, hyvät läsnä. Näitä me vedettiin tuolla isolla lavoilla. Tänään taas täällä teille. This is the end, you know. Baby, good plans we had been all wrong. We ain't nothing but fight and shout and tears. We got to a point I can't stand. Hide to the limit, I can't be your man. I ain't more than a minute away from walking. We can cry the pain away. We can find the need to stay. I slowly realize there's nothing on our side. Y'all knew it! Get out!
world for love.